Masennuksen hoito on Suomessa hyvin puutteellista. Tämä käy ilmi Kelan tutkijoiden tuoreesta analyysistä, joka julkaistiin kansainvälisessä tiedelehdessä Nordic Journal of Psychiatrissa. Tutkimuksessa selvitettiin, minkälaisia hoitomuotoja on kokeiltu heille, jotka haki Kelan työkyvyttömyyseläkettä masennuksen takia vuonna 2019. Aika dramaattinen tulos oli se, että suurin osa, eli 76%, oli kokeillut vuoden aikana pelkästään masennuslääkkeitä ja ainoastaan 14% oli saanut kuntoutuspsykoterapiaa. 10% ei ollut saanut vuoden aikana lääkkeitä eikä terapiaa. Psykoterapia on tutkitusti vaikuttava masennuksen hoitomuoto, ja meillä siis valtaosalle niistä, jotka hakee eläkettä masennuksen takia, ei tätä hoitomuotoa oltu syystä tai toisesta saatu. Suomessa on kyllä todella mielenterveyskriisi, jonka yksi iso ongelma on, että ihmiset ei saa tai pääse laadukkaaseen terapiaan. Kerro halutessasi tuolla videon kommenteissa, minkälaisia kokemuksia sulla on tästä asiasta. Just